Nauru on pieni saari Keski-Tyynellämerellä, vain 21 neliökilometrin ja noin 10 000 asukkaan laajuudellaan se on maailman pienin itsenäinen tasavalta. Vuosisatojen ajan mikronesialaiset ja polynesialaiset asuttivat sitä meren ja maan rinnalla. Tämä vakaus muuttui ulkovaltojen saapuessa. Saksa asutti sen ensimmäisen kerran vuonna 1988. Sen jälkeen se siirtyi Australian, Uuden-Seelannin ja Yhdistyneen kuningaskunnan käsiin ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Japani miehitti sen toisen maailmansodan aikana. Vuonna 1989 Nauru saavutti itsenäisyyden ja alkoi hallita itseään. Alue on lähes tasainen ja siellä on kapea rannikkokaistale ja keskellä ylätasanko. Fosfaattikaivostoiminta muutti koko maisemaa. Kaivostoiminta tuhosi sisämaata, heikensi maaperää ja vähensi luontoa. Taloudelliset päätökset kiihdyttivät tätä rappeutumista. Nykyään saarella on fyysisiä ja sosiaalisia rajoituksia, joita on vaikea peruuttaa. Lähes olemattomasti makeaa vettä, viljelysmaata tai kestäviä luonnonvaroja omaava Nauru on äärimmäinen esimerkki siitä, miten maa voi muuttua vain muutamassa vuosikymmenessä. Mitä oikein tapahtui saarelle, joka oli aikoinaan miljonäärin koti ja on nyt melkein poissa? Tervetuloa Mundareen. Tänään näytän teille. Aloitetaan. Fosfaatin runtelema sisämaa Nauru on saari, jonka keskusta muistuttaa toista planeettaa. Siellä ei ole taloja, puita eikä hedelmällistä maata. Vain kalkkikivitorneja, syviä koloja ja kuivaa maaperää. Tämä outo maisema on syntynyt vuosien hallitsemattoman kaivostoiminnan seurauksena. Suurin osa ihmisen toiminnasta keskittyi fosfaatin, maan alla esiintyvän erittäin rikkaan aineen, louhintaan. Vuosikymmenten kuluessa entisestä vihreästä tasangosta tuli kuollut alue. Kaikki alkoi avolouhoksista. Kaivinkoneet poistivat kerros kerrokselta maata, kunnes esiintymät paljastuivat. Louhittu materiaali kuljetettiin kapearaiteisella rautatiellä rannikolle, josta se lastattiin laivoihin. Tuho oli niin laaja, että jäljelle jäi kuiva, halkeileva maasto, jossa oli jopa 10 metriä korkeita kalliomuodostelmia. Sateella vesi kerääntyy kivien väliin, mutta se katoaa nopeasti, koska maaperä on huokoista. Kalkkikivi ei pidätä vettä ja kaikki valuu ulos. Tämä jätti Naurun ilman luonnollisia makean veden lähteitä. Alueen maisema on niin outo, että se muistuttaa kuumallia, jossa ei ole jälkeäkään elämästä. Useat asiantuntijat tutkivat, miten tämä saari muodostui. He havaitsivat, että Nauru oli ollut koralliatolli. Ensin se oli meren alla, sitten se nousi, erodoi, upposi uudelleen ja sitten tuli jälleen esiin. Näiden vaiheiden aikana muodostui fosfaattikerroksia. Nämä rikkaat yhdisteet kerääntyivät onkaloihin, joihin myös merijätettä ja sedimenttiä suodattui sisään. Tuhansien vuosien ajan merilinnut pesivät kalkkikiven onkaloissa. Ne jättivät jälkeensä tonneittain ulosteita, jotka ajan myötä muuttuivat korkealaatuiseksi fosfaatiksi. Tämä materiaali teki Naurusta joksikin aikaa rikkaan maan, mutta sen louhinta jätti arpia, joita ei voitu parantaa. Kun luonnonvarat ehtyivät, suurin osa sisämaasta ei ollut enää käyttökelpoista. Rakentaminen, viljelykasvien kasvattaminen tai eläinten kasvattaminen oli mahdotonta. Kaivostoiminta jätti jälkeensä ansan, josta ei ollut ulospääsyä. Jäljelle jääneet kalkkikivimäet ovat niin teräviä, että edes niillä käveleminen on mahdotonta ilman riskiä. Jotkut lohkot näyttävät teriltä, toiset neuloilta. Se on labyrintti, josta ei ole mitään hyötyä. Muutokset eivät tapahtuneet vain maassa. Myös meren ekosysteemiin vaikuttivat. Pöly- ja fosfaattijäte pääsivät mereen ja vaurioittivat saarta ympäröivää koralliriuttaa. Merilajit vähenivät lähes puolella. Elämä aikoinaan tasapainossa olleella saarella tuhoutui täysin. Keskinaurussa on jäljellä vain yksi kosteikko, Buada Lagoon. Se sijaitsee luonnollisessa painanteessa, jota ei koskaan hyödynnetty. Sen ympärillä kasvaa jonkin verran kasvillisuutta, mutta se ei riitä korjaamaan muualla tapahtuneita vahinkoja. Ero tämän paikan ja kaivosalueen välillä on silmiinpistävä. Muutaman metrin päässä vihreästä muuttuu aavikoksi. Kontrasti on havaittavissa myös ilmasta. Ylhäältä katsottuna saari näyttää renkaalta, rannikkokaistaleelta, jossa on puita ja taloja, ja harmaa sydän täynnä reikiä. Tuo keskus, jossa eläimet aikoinaan elivät ja kasvit kasvoivat, on nyt hyödytöntä maata. Yritykset maan takaisin saamiseksi ovat epäonnistuneet.
Puuttuvaa maaperää ei voida korvata. Miljoonia reikiä olisi täytettävä, huippuja tasoitettava ja hedelmällistä maaperää tuotava takaisin, mikä maksaisi enemmän kuin maalla on varaa. Vuosien nopea ja intensiivinen kaivostoiminta on tuhonnut jotain, mitä ei voida korvata. Vaikka on olemassa ajatuksia alueen muuttamisesta suojelualueeksi tai tutkimuspuistoksi, yksikään niistä ei ole edennyt. Olosuhteet ovat niin äärimmäiset, että jopa aurinkopaneelien asentaminen on vaikeaa. Kuumuus, varjon puute ja terävät kivet vaikeuttavat mitä tahansa projektia. Tällaista Naurun sisämaa oli, ei vettä, ei puita, ei elämää. Vain valkoisia kiviä, jotka kimaltelevat auringossa ja muistuttavat meitä siitä, että nopealla rikkaudella on hintansa. Maailman omituisin saari pitää sisällään maiseman, jota ei ole missään muualla planeetalla. Naurussa ihmisten pukeutumistapa kulkee käsi kädessä ilmaston ja läpi kulkeneiden kulttuurien kanssa. Siellä on lämmintä ympäri vuoden, joten lähes kaikki käyttävät viileitä ja käytännöllisiä vaatteita. Kevyet teepaidat, shortsit, väljät mekot ja mukavat vaatteet ovat yleisimpiä arkivaatteita. Ei ole olemassa perinteisiä asuja, joita käytetään aina, mutta on tyylejä, joita esiintyy festivaaleilla tai uskonnollisissa tapahtumissa. Ennen kuin saari ei ollut yhtä yhteydessä ulkomaailmaan, ihmiset käyttivät paikan päältä löytämiään materiaaleja. Naiset kutoivat hameita pandanuksen tai hibiskuksen lehdistä, miehet käyttivät lannevaatteita tai sarongeja. Kaikki tehtiin käsin ilman koneiden apua. Tämä muuttui eurooppalaisten saapuessa ja myöhemmin Australian ja Aasian vaikutuksen myötä. Nykyään useimmat ihmiset ostavat vaatteita, jotka on tuotu muista maista. Ne tulevat Australiasta, Fidjiltä, Filippiineiltä tai Kiinasta. Kaupoissa on saatavilla perusvaatteita, teepaitoja, paitoja, housuja, mekkoja ja urheiluvaatteita. Myös koulupukuja on valmiiksi tehtyjä. Muodollisissa tilaisuuksissa naiset käyttävät usein pitkiä, kukkakuvioisia mekkoja. Niissä on kirkkaita värejä ja ne muistuttavat muilla Tyynenmeren saarilla nähtyjä mekkoja. He käyttävät joskus kukkakaulakoruja tai punottuja kruunuja. Miehet käyttävät lyhythihaisia paitoja, joskus trooppisilla kuvioilla ja kevyitä housuja. Messussa kaikki pukeutuvat huolellisemmin. Naiset peittävät hartiansa ja miehet välttävät ranta-asuja. Häät, hautajaiset tai virallisia tilaisuuksia varten nähdään koristeellisempia vaatteita. Varsinaista univormua ei ole, mutta on olemassa yleinen ajatus. Hyvin istuvat vaatteet, ilman syvään uurrettuja tai läpinäkyviä osia ja väreissä, jotka sopivat tapahtumaan. Näissä tilaisuuksissa on tavallista, että perheet koordinoivat vaatetustaan. Jotkut ostavat vaatteita Australiasta tai teettävät erityisiä vaatteita. Tärkeintä on osoittaa kunnioitusta sillä, mitä käyttää. Aiemmin tytöt oppivat äideiltään tekemään kaulakoruja, hameita tai koristeita kuivatuista lehdistä. Tämä tapa ei ole enää yleinen, vaikka on edelleen työpajoja, joissa opetetaan kutomista näillä materiaaleilla. Vanhemmat naiset säilyttävät tätä tietoa parhaiten. Jotkut osallistuvat messuille tai kulttuuritapahtumiin, joissa he esittelevät taitojaan. Mutta tämä ei ole enää jotain, mitä näkee jokapäiväisessä elämässä. Rannalla tai kotona lähes kaikki käyttävät sandaaleja, uima-asuja ja löysiä teepaitoja. Tiukkoja sääntöjä ei ole. Tunnelma on rento, mutta jos joku menee kouluun, terveyskeskukseen tai julkiseen tapahtumaan, hänen odotetaan pukeutuvan hyvin. Mukavuuden ja kunnioituksen välillä on tasapaino. Liian paljaana tai paidattomana olemista julkisilla paikoilla paheksutaan. Sakkoja tai rangaistuksia ei ole, mutta tavoilla on merkitystä. Ajan myötä vaatteet alkoivat myös merkitä tiettyjä eroja yhteiskuntaluokkien välillä. Varakkaammat perheet ostavat usein uusia asioita. Ne, joilla on vähemmän vaatteita uudelle, voimaa ja intohimoa pienellä saarella Australian jalkapallo on Naurun suosituin urheilulaji. Lähes kolmannes väestöstä osallistuu paikallisiin liigoihin, joissa on 6 pääjoukkuetta ja 5 reservijoukkuetta. Ne kaikki pelaavat Linkbelt Ovalilla, saaren ainoalla stadionilla, jossa ei ole nurmea, vaan pikemminkin fosfaattijauheeseen sekoitettua hiekkaa. Mestaruusotteluiden finaaleissa katsomoon kokoontuu jopa 3000 ihmistä, mikä on valtava väkijoukko niin pienelle maalle. Maajoukkue Chiefs on kilpailut International Cupissa vuodesta 2002 lähtien. Vuosina 2008 ja 2017 he sijoittuivat 5., mikä on suurta ylpeyttä. Vuonna 2024
syntyi naisten joukkue Aoreeni, joka voitti Pacific Cupin debyytissään. Kaikki tämä pitää intohimon lajia kohtaan elossa ja yhdistää ihmisiä, erityisesti nuoria, joita kannustetaan kilpailemaan nuoresta iästä lähtien. Myös painonnostolla on oma merkityksensä. Nauru on tuottanut mestareita, kuten Marcus Stephenin, joka voitti 7 kultamitalia kansainyhteisön kisoissa ja josta tuli myöhemmin maan presidentti. Tai kuten Itte Detenamo, joka edusti Naurua 3 olympialaisissa. Nämä saavutukset saivat monet aloittamaan painoharjoittelun jo hyvin nuorena. Naurussa urheilu ei ole vain kilpailua. Se on myös suora reaktio istuvaan elämäntapaan ja liikalihavuuteen. Lähes koko väestö on ylipainoinen. Siksi järjestetään otteluita, ulkoharjoittelua ja nuorten turnauksia. Tavoitteena on saada ihmiset liikkumaan ja parantaa heidän terveyttään. Australialaisen jalkapallon ja painoharjoittelun lisäksi harrastetaan myös muita urheilulajeja. Perinteinen jalkapallo, lentopallo, rugby, yleisurheilu ja tennis ovat kasvussa. Monet näistä aktiviteeteista saavat tukea paikalliselta olympiakomitealta ja joiltakin kansalaisjärjestöiltä. Myös muinaisia pelejä kuten soutu, kookospähkinänheitto ja uinti rannikkoalueilla herätetään henkiin. Nämä ovat yksinkertaisia urheilulajeja, mutta ne auttavat pitämään kulttuurin elossa ja yhteyden menneisyyteen. Tällä pienellä saarella urheilusta on tullut välttämätön ihmisten yhdistämiseksi, aktiivisina pitämiseksi ja uusien tavoitteiden tarjoamiseksi. Laulujen, tulen ja lippujen välissä Naurussa ei ole paljon juhlia, mutta niitä, joita järjestetään, juhlitaan ryhmien toimesta. Tärkein on itsenäisyyspäivä, jota vietetään 31. tammikuuta. Tuona päivänä koko saari pysähtyy. Toimistot sulkeutuvat, perheet kokoontuvat ja järjestetään ulkoiluaktiviteetteja. Aamuisin järjestetään kouluparaateja ja kansalaistapahtumia. Lippu nostetaan pääaukiolla ja lauletaan virsiä. Virkamiehet ja naapurit osallistuvat. Jotkut lapset osallistuvat perinteisiin tansseihin tai esityksiin. Sitten tulevat urheilukilpailut. Järjestetään jalkapalloturnauksia, kilpailuja tai paikallisia pelejä. Palkinnot ovat yksinkertaisia ja yleisö on suuri. Sisäänpääsymaksua ei ole. Kaikki voivat katsoa tai osallistua. Ruoka on keskeinen osa juhlaa. Perheet valmistavat erikoisruokia, grillattua kalaa, riisipuuroa, hedelmiä ja kakkuja. Pöydät asetetaan puiden alle ja kaikki jaetaan. Jokainen ryhmä tuo omat eväät, mutta muutkin ovat tervetulleita. Iltaisin päälavalla järjestetään esityksiä. Laulajat, tanssiryhmät tai kirkkokuorot esiintyvät. Joskus on ilotulitteita, mutta ei aina. Juhlat voivat kestää aamunkoittoon asti. Toinen tärkeä päivämäärä on perustuslain päivä toukokuussa. Sitä vietetään samalla tavalla, mutta puheisiin panostetaan enemmän. Koulut järjestävät runokilpailuja, väittelyitä ja lukutilaisuuksia maan historiasta. Myös joulua ja pääsiäistä vietetään. Nämä ovat uskonnollisia juhlapäiviä, joita vietetään kirkoissa järjestettävillä jumalanpalveluksilla. Jouluna järjestetään iltamessuja ja lauluesityksiä. Perheet koristelevat kotinsa valoilla ja valmistavat erityisiä illallisia. Uutena vuonna jotkut ryhmät järjestävät epävirallisempia kokoontumisia. Kokkoja sytytetään, musiikkia soitetaan ja ateriat nautitaan rannalla tai pihoilla. Virallisia tai suuria esityksiä ei ole. Joissakin kouluissa tai yhteisöissä järjestetään kulttuuripäiviä. Oppilaat esittelevät tansseja, perinteisiä vaatteita tai ruokia. Vanhemmat kutsutaan mukaan ja järjestetään koko päivän kestävä toiminta. Juhlat eivät ole laajoja, mutta niillä on kollektiivista arvoa. Useimmat juhlat eivät liity kulutukseen tai ylellisyyteen, vaan kokoontumiseen. On ruoanlaittoa, laulamista, pelien pelaamista ja ryhmässä olemista. Se on yleisintä jakamisen tunne. Naurussa juhlallisuudet ovat vapaita liioittelusta ja kaunistelusta. Ne ovat yksinkertaisia, suoraviivaisia ja aina avoimia kaikille. Digitaalinen maailma tuskin saapuu Naurussa, teknologia saapui myöhään ja kehittyy hitaasti. Siellä ei ole erikoistuneita tehtaita tai kauppoja. Lähes kaikki digitaalinen tulee ulkomailta. Vuosien ajan ei ollut vakaata internettiä ja vielä tänäkin päivänä yhteys on hidas, kallis ja epäluotettava. Useimmat ihmiset käyttävät tavallisia matkapuhelimia. Harvoissa kodeissa on tietokoneita. Nuoret kirjautuvat sosiaaliseen mediaan tai katsovat videoita, mutta vain silloin, kun signaali on olemassa. Mobiilidata on kallista.
ja kuuluvuus usein pettää. Koko saari on riippuvainen satelliittisignaalista. Ei ole merikaapelia. Kun sataa, yhteys katkeaa. Monilla alueilla viestin lähettämiseen tai kuvan katseluun on mentävä ulos. Harvalla on kiinteä internetyhteys kotona. He maksavat pienistä datapaketeista. Jotkut perheet jakavat verkon naapureiden kanssa. Valtion virastoissa ja joissakin kouluissa on internet, mutta se on rajallinen eikä aina toimi. Silti digitaalinen maailma on muuttanut asioita. Nuoret näkevät ulkoilmaelämää sosiaalisessa mediassa. Monet matkivat trendejä tai ilmaisuja, joita he näkevät verkossa. Aikuiset taas jatkavat paikallisia tapoja. Kouluissa on vähän tietokoneita ja monet eivät toimi. Useimmat oppitunnit opetetaan painettujen kirjojen tai liitutaulujen avulla. Jotkut kansalaisjärjestöt lahjoittivat laitteita, mutta niiden huolto on huonoa. Televisio on edelleen katsotuin ohjelma. Ulkomaisia kanavia on muutamia. Elokuvia näytetään USB-asemilla tai levyillä. Suoratoistoa käytetään harvoin, koska signaali on heikko. Matkapuhelimia ostetaan pienistä kaupoista tai tuodaan muista maista. Jos ne rikkoutuvat, niitä on vaikea korjata. Teknikkoja tai varausia ei ole. Hallitus ilmoitti suunnitelmista parantaa verkkoa ja avata julkisia internetkeskuksia, mutta ne eivät ole edistyneet paljon. Rahapula ja eristäytyminen vaikeuttavat kaikkea. Arjessa teknologiaa on, mutta sitä ei käytetä koko ajan. Ihmiset lähettävät tekstiviestin, tarkistavat sosiaalisen median tai lataavat videon. Ei ole digitaalisia alustoja opiskeluun, työskentelyyn tai paperityön tekemiseen. Nauru elää minimaalisella teknologialla. Yhteys on olemassa, mutta se on hauras. Sitä käytetään aina kun mahdollista, ei mitään muuta. Ruoanlaitto Naurussa. Yksinkertaisia aterioita, päivittäistä kalastusta ja perhetapaamisia. Naurussa ei ole suuria markkinoita tai paljon vaihtelua päivittäisissä ruokalistoissa, mutta ruoanlaitto ja jakaminen on ainutlaatuista. Päivittäin valmistettu ruoka yhdistää ulkomailta tuotuja tuotteita paikallisiin, saarella edelleen saatavilla oleviin aineksiin. Syömistapoihin vaikuttavat myös perheen tavat, rannikkokalastus ja juhlat. Kaupoista löytyy valmiiksi jalostettuja elintarvikkeita, kuten säilykelihaa, sardiineja, aasialaista riisiä, pussitettua leipää, pikanuudeleita ja juomia. Monissa kodeissa on myös kookos, papaija tai mangopuita, joita käytetään aterioiden kanssa tai mehujen valmistukseen. Jotkut perheet kasvattavat kanoja tai sikoja pienissä pihoissa yksinomaan omaan kulutukseensa. Kalastus on edelleen keskeinen elinkeino. Matalilla vesillä ja alueilla, joilla meri laskee vuoroveden mukana, voi kerätä pieniä kaloja, rapuja, etanoita ja muita äyriäisiä. Joskus ne kypsennetään tuoreena, toisinaan ne kuivataan auringossa tai säilötään suolassa. Monissa kodeissa ne valmistetaan riisin tai nuudelien kanssa, ja tämä tarjoillaan päivittäisenä ateriana. Yleisimmät ruuat ovat yksinkertaisia, mutta laajalti käytettyjä. Riisiä sekoitetaan säilyketonnikalaan, nuudeleita makkaroiden kanssa, jauhoissa paneroitua kanaa ja keittoja, jotka valmistetaan perusmausteilla. Perhejuhlissa tai yhteisötapahtumissa valmistetaan erityisempiä ruokia, grillattua kalaa kookoskastikkeella, riisipuuroa, hedelmäkakkuja tai kotitekoisia empanadoja. Juhlapyhinä, kuten itsenäisyyspäivänä tai perustuslain päivänä, perheet kokkaavat yhdessä. Pöydät katetaan varjoon, grillattu kala tai liha valmistetaan ja ruoka tarjoillaan tarjottimilla kaikille. On yleistä jakaa valmistettu ruoka useiden ryhmien kesken. Nämä ovat hetkiä, jolloin ruuasta tulee kohtaamispaikka. Koulussa lapset tuovat usein eväät. Jotkut tuovat riisiä, leipää, hedelmiä tai mehua. Joissakin keskuksissa tarjotaan yksinkertaisia välipaloja, jotka vaihtelevat saadun tuen mukaan. Perheet valmistavat myös kotitekoisia välipaloja, kuten keksejä, voileipiä tai keitettyjä banaaneja. Perinteistä ruokaa, jonka juuret ovat taro ja jamssi, näkee harvoin, mutta on edelleen vanhempia ihmisiä, jotka muistavat, miten näitä ruokia valmistettiin menneisyydessä. Jotkut valmistavat niitä erityistilaisuuksiin käyttäen kotona olevia aineksia ja perittyjä tekniikoita. Se on osa sukupolvelta toiselle siirtynyttä tietoa. Naurun ruoka yhdistää selvästi perinteen ja säilyneen. Ruoanlaittomenetelmät mukautuvat arkeen yksinkertaisilla ratkaisuilla ja resepteillä, joita toistetaan lähes jokaisessa kodissa. Tärkeää ei ole ruoan hienostuneisuus, vaan yhdessä syöminen, jakaminen ja ajan myötä muokattujen rutiinien ylläpitäminen.
Kodeissa ihmiset kokkaavat sillä, mitä on saatavilla, syövät ryhmissä ja noudattavat tapoja, jotka yhdistävät vanhaa ja uutta. Kyse ei ole vain siitä, mitä lautasella on, vaan siitä, miten se jaetaan, kenen kanssa se jaetaan ja mikä on sen paikka saaren jokapäiväisessä elämässä. Nauru tänään. Maisemia, eläimiä ja erikoisuuksia. Vaikka suuri osa Naurusta on tuhoutunut kaivostoiminnassa, siellä on edelleen paikkoja, joissa elämä kukoistaa. Rannikkovyöhyke, tuo kapea kaistale päätien ja meren välillä, keskittyy lähes kaikkeen jäljellä olevaan kasvillisuuteen. Siellä voi nähdä kookospalmuja, hibiskuksia, joitakin karhun vatukkapuita ja kestäviä pensaita, jotka onnistuvat selviytymään köyhässä, suolaisessa maaperässä. Lounaisosassa sijaitseva Buada Lagoon on yksi harvoista sisämaan alueista, joilla kasvillisuutta on jatkuvasti läsnä. Sen ympäristöä ympäröivät palmut, banaanipuut ja matalalla sijaitseva trooppinen kasvillisuus. Sinne muodostuu eräänlainen mikroilmasto, jossa vihreys on näkyvämpää. Se on myös yksi harvoista paikoista, joissa lintuja nähdään usein. Naurussa on vähän kotoperäisiä lajeja. Vain noin 60 trakeofyyttikasvia on havaittu, eikä yksikään niistä ole kotoperäisiä. Voimakas metsäkato yhdistettynä vieraslajien tuloon on muuttanut saaren ekologista tasapainoa. Polynesialaiset rotat, koirat, kissat, siat ja kanat tulivat ihmisten mukana. Nykyään ne ovat osa kotimaista maisemaa. Luonnon osalta silmiinpistävin piirre on naurulainen viitasirkku, pieni ja huomaamaton lintu, joka elää vain tällä saarella. Se on sukupuuton vaarassa. Sen elinympäristöä ovat vähentäneet kaivostoiminta ja kaupungistuminen, ja myös vieraslajit vaikuttavat sen selviytymiseen. Se on ainoa naurulle kotoperäinen eläin. Vuorovesivyöhykkeellä, riutan osassa, joka paljastuu vuoroveden laskiessa, on monimuotoista meren elämää. Voit nähdä merisiilejä, pieniä nilviäisiä, äyriäisiä ja rapuja. Tätä kaistaletta voi tutkia jalkaisin, kun vesi laskee. Kauempana, matalissa vesissä, joitakin koralleja on edelleen olemassa. Meren ekosysteemi on kuitenkin vaurioitunut. Laajamittainen kaivostoiminta ja kaupunkien rakentaminen ovat vaikuttaneet saarta ympäröivään korallivyöhykkeeseen. Sedimentaatio ja saastuminen ovat vähentäneet korallipeitettä yli 40%. Silti joitakin koralliriuttoja on jäljellä vähemmän häiriintyneillä alueilla. Saaren keskustan ja sen reunojen välinen kontrasti on dramaattinen. Vaikka sisämaa muistuttaa kivihuippujen kuunmaisemaa, jossa ei ole kasvillisuutta tai näkyvää elämää, rannikon reunalla on jonkin verran tasapainoa. Siellä on taloja, teitä, kouluja ja jäljellä oleva vähä kasvillisuus. Asukkaat ovat myös itse istuttaneet hedelmäpuita. Kirsikka, mango, papaija ja mantelipuita esiintyy kotipuutarhoissa, vaikkakin pienimuotoisesti. Järjestettyjä plantaaseja ei ole. Kaikki kasvava on rajoitettua tilanpuutteen ja makean veden niukkuuden vuoksi. Maisemaan kuuluu myös outoja hylättyjä rakennuksia. Kaivoskoneiden jäänteitä, vanhoja, käytöstä poistettuja rautateitä ja ruosteisia laitureita meren lähellä. Nämä ovat jäänteitä fosfaattiaikakaudelta, jäätyneinä aikaan. Naurulla ei ole laajoja metsiä tai viidakoita. Sen kasvillisuus on matalaa, harvaa ja haurasta. Suurimmat puut löytyvät vain tietyiltä korkeilta alueilta saaren sisäreunalla, missä sadeveden valuminen on hitaampaa. Saaren muualla kalkkikivi ei pidätä vettä, eivätkä kasvit pysty menestymään. Joillakin korkeammilla alueilla, kuten kaakkoisosan korkeimmalla kohdalla, voi nähdä tiheämpää kasvillisuutta. Siellä säilyy myös ruusupuita, paikallisesti tomanoina tunnettuja, sekä viikuna- ja kookospalmuja. Mutta jopa näitä alueita uhkaavat ilmaston lämpeneminen ja ympäristön suolapitoisuus. Rannikolla on valkoisen korallihiekan peittämiä ranta-alueita. Nämä ovat kapeita, mutta visuaalisesti upeita paikkoja. Siellä nähdään usein leikkimässä lapsia, kalastajia ja paikallisia perheitä. Täällä järjestetään myös joitakin yhteisöjuhlia. Ne ovat yksi harvoista avoimista tiloista, joissa sosiaalista elämää ylläpidetään. Eläinelämä kotien ulkopuolella on vähäistä. Villieläimiä tai suuria matelioita ei ole. Muutamat hyönteiset, muuttolinnut ja tulokaseläimet täydentävät listan. Luonnon monimuotoisuus on vähäistä ja erittäin haavoittuvaa. Kaikilla ilmasto- tai ympäristömuutoksilla on välittömiä vaikutuksia. Jäljelle jääneet luonnontilat ovat pirstoutuneita. Jokainen viheralue on tärkeä.
Viranomaiset ovat alkaneet edistää pieniä suojelualueita, mutta niin monien taloudellisten ongelmien vuoksi muut asiat ovat usein etusijalla. Silti on paikallisia ryhmiä, jotka yrittävät huolehtia jäljellä olevasta. Näin elää saarella ilman takseja, peltoja ja uloskäyntiä. Nauru on niin pieni, ettei siellä ole takseja, junia tai busseja. Päätie kulkee koko saaren ympäri, mutta useimmat ihmiset liikkuvat jalan tai moottoripyörällä. Joillakin on auto, mutta heidän ei tarvitse matkustaa pitkiä matkoja. Kaikki on lähellä. Talot ovat tiiviisti ahdettuja, etenkin rannikolla. Monet ovat yksinkertaisia, yksikerroksisia, peltikattoisia ja harkkoseinillä varustettuja. Joissakin taloissa on puutarha ja toisissa paljaita pihoja. Korkeita rakennuksia ei ole. Jokainen perhe pärjää parhaansa mukaan. Suuria supermarketteja tai ostoskeskuksia ei ole. On pieniä lähikauppoja, joista monet ovat perheomisteisia ja jotka myyvät perustarvikkeita. Riisiä, nuudeleita, säilykkeitä ja virvoitusjuomia. Suurin osa ruuasta saapuu laivalla Australiasta tai muista maista. Mitään ei viljellä laajamittaisesti. Kotimaisia satoja ei juurikaan ole. Ilmasto tekee maanviljelystä vaikeaa. Joinakin kuukausina sataa paljon, toisina ei tippaakaan. Jatkuva kuumuus ja köyhä maaperä vaikeuttavat ruoan viljelyä. Kaivostoiminta on tehnyt suurimman osan sisätiloista käyttökelvottomiksi ja käytettävissä oleva tila on hyvin rajallinen. Joissakin taloissa on kirsikka, mango, papaja tai mantelipuita, mutta vain henkilökohtaiseen kulutukseen. Kukaan ei tuota suuria määriä. Lihaa tuodaan myös ulkopuolelta. On kanoja ja sikoja, mutta pienissä karsinoissa. Juomavesi on päivittäinen ongelma. Käyttökelpoisia jokia tai järviä ei ole. Jokaisessa talossa on säiliöitä sadeveden keräämiseksi katolta. Kun ei sada, he ovat riippuvaisia suolanpoistolaitoksesta. Jos se pettää, kaikki mutkistuu. Myös tuontivesipulloja myydään, mutta kaikilla ei ole varaa niihin. Suurin koulu on lähellä maan keskustaa. Lapset kävelevät tai pyöräilevät sinne. Kouluja on vähän ja koulutus on erittäin keskitettyä. Monet lapset haaveilevat opiskelusta ulkomailla. Australia on yleisin kohde. Yliopistoja ei ole. Opiskelun jatkamiseksi sinun on lähdettävä maasta. Sama pätee terveydenhuoltoon. On yksi pieni sairaala, joka tarjoaa perusterveydenhuoltoa. Vakavissa tapauksissa sinun on lennettävä muualle. Hallitus maksaa tästä, mutta se ei ole aina nopeaa. Sähkö toimii suurimman osan ajasta hyvin. Useimmissa kodeissa on jääkaappi, televisio ja tuuletin. Joissakin on ilmastointi. Internetyhteys on myös saatavilla, mutta se ei ole nopea eikä halpa. Monet perheet käyttävät sitä vain välttämättömyyksiin. Sosiaaliset kokoontumiset järjestetään kotona tai meren lähellä. Rannat ovat kohtaamispaikkoja. Siellä pidetään häitä, juhlia, pelejä ja uskonnollisia kokoontumisia. Siellä on myös eri kirkkokuntien kirkkoja, ja uskonto on tärkeä osa elämää. Työtä on niukasti. Useimmat työpaikat ovat julkishallinnossa, kouluissa, sairaaloissa tai palvelualoilla. Jotkut työskentelevät infrastruktuurihankkeissa tai kaivosyhtiöiden tukitoiminnoissa. Rakenteellista työttömyyttä on, mutta monet perheet elättävät itsensä rahalähetyksillä tai epävirallisilla töillä. Maa, jossa on maailman korkein lihavuusaste, Nauru johtaa yhtä planeetan huolestuttavimmista tilastoista, sillä on korkein lihavien ihmisten prosenttiosuus. Lähes koko aikuisväestö on yli terveellisen painoinen. Luvut ovat nousseet tasaisesti 1980-luvulta lähtien. Syyt liittyvät fosfaatin ehtymistä seuranneeseen talouden romahdukseen. Tulojen laskiessa Nauru tuli riippuvaiseksi tuodusta, erittäin prosessoidusta ja halvasta ruuasta. Perinteinen ruokavalio katosi. Nyt ihmiset kuluttavat enimmäkseen valkoista riisiä, virvoitusjuomia, pakastettuja elintarvikkeita ja säilykkeitä. Muutos oli äkillinen. Paikalliset elintarvikkeet, kuten kookos ja tuore kala, hylättiin, ja rasva, sokeri ja puhdistettu jauhopitoinen ruokavalio otti vallan. Kyse ei ollut vain makuasiasta, se oli ainoa asia, jota saarelle saapui säännöllisesti ja edulliseen hintaan. Vihreiden alueiden puute, saaren sisämaata tuhonnut kaivostoiminta ja jatkuva kuumuus vaikuttavat myös asiaan. Ihmiset liikkuvat vähän. Kaupunkiliikennettä tai urheilumahdollisuuksia ei ole. Auringossa kävely varjottomassa ympäristössä ei ole useimmille vaihtoehto. Lihavuus on tuonut mukanaan liitännäissairauksia,
kuten tyypin 2 diabeteksen, verenpainetaudin ja sydän- ja verisuonitautien. Sairaalat ovat ylikuormitettuja ja saaren terveydenhuoltojärjestelmä on huonosti varustautunut hoitamaan väestöä, jolla on niin paljon kroonisia sairauksia. Valistuskampanjat eivät ole täysin toimineet. Ongelmasta ollaan tietoisia, mutta todelliset vaihtoehdot ruokavalion tai elämäntavan muuttamiseksi ovat hyvin rajalliset. Riippuvuus ulkomaisesta ruuasta vaikeuttaa kaikkia parannusyrityksiä. On myös kulttuurinen komponentti. Ylipainoon ei suhtauduta samalla leimautumisella kuin muualla maailmassa. Naurussa ylipaino yhdistettiin vuosikymmenten ajan asemaan ja hyvinvointiin. Vaikka tämä on muuttumassa, käsitys on edelleen läsnä monissa perheissä. Myös lapset kärsivät. Lapsuusiän lihavuus on kasvussa. Huonon ruokavalion ja rajallisten liikuntamahdollisuuksien yhdistelmä luo sukupolven, jolla on terveysongelmia jo varhain. Hallitus on yrittänyt tehdä yhteistyötä kansainvälisten järjestöjen kanssa tilanteen parantamiseksi. Sokeroitujen juomien verotusta, tiettyjen tuotteiden rajoituksia ja ruokakasvatuksen parantamista on ehdotettu. Toimenpiteet kuitenkin etenevät hitaasti ja tulokset ovat edelleen rajallisia. Nauru edustaa rajatapausta siitä, miten maa voi menettää otteen omasta kohtalostaan, kun se kuluttaa loppuun resurssinsa ilman pitkän aikavälin suunnitelmaa. Vuosikymmeniä kestäneen rajoittamattoman fosfaattikaivostoiminnan jälkeen valtio jäi ilman sisäisiä vaurauden lähteitä. Siitä lähtien sen taloutta ovat ylläpitäneet kansainväliset sopimukset, ulkomainen apu ja kertaluonteiset maksut, jotka riippuvat enemmän geopolitiikasta kuin sen omasta strategiasta. Taloudellinen autonomia on kadonnut ja sen myötä suuri osa itsenäisen päätöksenteon kyvystä. Hallitus johtaa maata, jossa lähes kaikki tulee ulkopuolelta. Ruoka, energia, polttoaine, lääkkeet, jopa tulot. Ilman teollisuutta, ilman elinkelpoista maataloutta ja pienen väestön vuoksi monipuolistamismahdollisuudet ovat rajalliset. Instituutiot toimivat, mutta hyvin rajallisilla resursseilla. Julkinen työllisyys on tärkein työpaikkojen lähde, ja monet välttämättömät palvelut, kuten terveydenhuolto ja koulutus, ovat riippuvaisia kahdenvälisistä sopimuksista tai yhteistyörahastoista. Myös Naurun politiikkaa on leimannut tämä hauraus. Ulkoinen paine vaikuttaa moniin päätöksiin, ja hallituksen muutokset pyörivät usein sen ympärillä, miten tätä tukea ylläpidetään. Suhteet liittolaismaihin, kuten Australiaan, ovat joskus aiheuttaneet sisäisiä jännitteitä, varsinkin kun ulkoiset strategiset edut ovat ristiriidassa paikallisen väestön tarpeiden kanssa. Diplomatiasta on tullut selviytymisväline pikemminkin kuin itsenäinen vaihtoehto. Samaan aikaan nuoret kasvavat ympäristössä, jossa on vähän vaihtoehtoja. Monet haaveilevat opiskelusta tai työskentelystä ulkomailla, mutta todelliset mahdollisuudet muuttoon ovat niukkoja. Apurahojen tai kansainvälisten ohjelmien saatavuus on rajallista ja maantieteellinen eristäytyminen tekee muutosta kalliimpaa. Useimmille nykyhetki on rutiinia, jota leimaa niukkuus ja epävarmuus, ja tulevaisuus riippuu tekijöistä, joihin he eivät voi vaikuttaa. Nauru on edelleen olemassa ulkoisen avun, yhteisön selviytymisen ja kulttuurisen kestävyyden välisen epävarman tasapainon ansiosta. Valtion rakenne on edelleen olemassa, mutta se ei pysty tuottamaan kestäviä ratkaisuja. Se, mikä oli aikoinaan Tyynenmeren talousmahti, kamppailee nyt perusasioiden säilyttämiseksi. Sen lähihistoria ei ole vain esimerkki ympäristö- tai talouskriisistä, vaan myös siitä, miten kansakunta voi jäädä umpikujaan, jossa ei ole tilaa virheille ja on hyvin vähän työkaluja kurssin muuttamiseksi.